Tervetuloa Kasvetaan yhdessä hankkeen toiseen webinaariin. Ja tänään meillä on aiheena digitaalinen transformaatio käytännössä. Ja nyt sitten toivotaan, jännitetään, saadaanko me meidän vierailijoilta sitten vinkkejä, että miten sinä pääsis vauhtiin. Ja mun nimi on Mervi Niemi ja olen Työterveyslaitokselta ja toimin hostina tässä webinaarissa. Tässä webinaarissa meillä on tuottajina hankkeen toimijat Eija Lipasti ja Juha Leskinen, ja kummatkin heistä tulee Laurea ammattikorkeakoulusta. Eli tervetuloa Juha ja Eija vetämään tätä webinaaria. Olkaapa hyvät. Ja huomenta myös minun puolestani ja tervetuloa mukaan tähän webinaariin. Tässä webinaarissa on vieraana myös toimitusjohtaja musiikkikoulun rehtori Kati Nieminen. Tervetuloa ja Mikko Rekola, meidän verkkokauppa Pro Woman Oy:stä. Hienoa, että olette täällä mukana. Joo, ja mä oon Juha Leskinen. Mukavaa, kun olette täällä näin runsaslukuisesti kuulolla. Tässä Kasvetaan yhdessä -hankkeessa me haluamme tukea uusmaalaisia yrityksiä poikkeusolosta selviämiseen ja uuteen kasvuun. Käytännössä tämä työ tapahtuu 4 noin puolen päivän valmennus kerralla, jolloin voidaan käsitellä yhtä lailla liiketoiminnan kovan ytimen, kuten myynnin, markkinoinnin tai hankintaprosessien haasteita, ja nämä siis vain esimerkkeinä, mutta yhtä tärkeinä myös työntekijä- ja yritystason joustavuuteen ja selviytymiseen vaikuttavien yhteisöllisyyden vahvistamisen ja osaamisen varmistamisen asioita sekä työprosessien sujuvoittamiseen liittyviä asioita. Valmennukset räätälöidään näistä lähtökohdista yrityskohtaisten tarpeiden mukaan, ja hankepartnereiden Laurea ammattikorkeakoulu ja Työterveyslaitos valmentajat auttavat osallistujat selkeästi määriteltäviin tuloksiin. Näitä webinaareja, nyt mitä tässä on toinen menossa, niin meillä on ollut tätä ennen 1 ja vielä on 2 sovittu elokuulle ja syyskuulle, ja nettisivut löytyy niistä lisätietoa, ja sitten sen lisäksi pidetään blogia, eli näitä kirjoituksia voi lukea sit meidän nettisivuilta www.kasvetaanyhdessä.fi. Että tervetuloa mukaan. Ja myös Kati Nieminen Jam Kidseistä ja Mikko Rekola Woolmanilta kiitokset, kun olette meidän kanssa täällä tänään. Ja lähdetään nyt asiaan siinä mielessä, että jos Kati Jam Kidseistä ja Demosta, te tarjoatte musiikkikoulutusta vähän niin kuin vauvasta vaariin periaatteella. Kerro muutamalla sanalla itsestäsi ja yrityksestänne. Joo, kiitos ensinnäkin, että pyysitte mukaan. Tosi mukava tulla juttelemaan tänne. Ja ihan sen verran nopeasti korjaan omaa titteliäni, että olen kuitenkin vain rehtori, en myös toimitusjohtaja. Eli se on meillä erikseen, että mä olen rehtori. Mutta siis me todella tarjotaan musiikin opetusta, niin kuin sanoit, niin ihan vauvasta vaariin 2 brändin alla. Eli meillä on Jam Kids -musiikkikoulu, jonka opetustoiminta on suunnattu alle kouluikäisille, eli muskareita, näin niin kuin tälleen puhekielellä tarjotaan. Ne on perheryhmiä, jossa pienet lapset käy vanhempien kanssa ja sitten pikkasen isommat lapset käy sitten tunneilla itsenäisesti. Ja sitten musiikkikoulu Demo tarjoaa sitten 7-vuotiaasta sinne aikuisiin saakka opetusta. Erilaisissa muodoissa on ryhmäopetusta, yksityisopetusta, bändejä, instrumenttiopetusta, kuoroja, tosi monenlaista toimintaa. Ja meillä me tarjotaan taiteen perusopetuksen yleisen oppimäärän mukaista opetusta, eli sellainen opetussuunnitelma meiltä löytyy. Kiitos Kati. Sitten meillä on Mikko, joka on varsinainen verkkokaupan ja kansainvälistymisen asiantuntija, niin pitchaatko Mikko meille lyhyesti itsestäsi vähän ja Woolmanista? Moikka, kiitos kutsusta. Joo, mielellään. Eli Woolman on yksi Suomen suurimmista verkkokauppakonsulttiyhtiöistä. Me ollaan Shopify Plus -partneri, eli Shopify-verkkokauppa. Ja tehdään, tähän päivään mennessä ollaan tehty yli 500 verkkokauppaa. Meidänkin tunnetuimpia asiakkaita voi olla sellaiset brändit, kuten Joutsen, Eikön, Kalevala, Nanso, Kaiko, Ville Veino. Eli monille aika tuttuja tämmöisiä suomalaisia brändejä eri osa-alueilta.
Oma tehtäväni on olla Lean Growth Hackerina, eli käytännössä vedän meidän kasvutiimiä, ja olen siis entinen verkkokauppias, eli tunnettu semmoisista keisseistä kuin Finnish Baby Box, myyti äityispakkauksia satamaahan Suomesta, Ambronite, ja sitten olin yhdessä pörssiyhtiössä verkkokauppia ennen kuin tulin tänne Bulmelle auttamaan muita. Ja ollut täällä 3,5 vuotta ja nyt auttanut semmoista reilua 70 firmaa kasvamaan ja kansainvälistymään verkkokaupan avulla. Kiitos Mikko. Tämä resonoi hyvin meidän ensimmäisen pollin tuloksiin, eli verkkokauppa todellakin täällä löytyy tänä päivänä siihen vastauksia. Ja nyt seuraavaksi projektipäällikkö Eija Lipasti pohjustaa päivän aihetta muutamin tärkein otsikoin. Ole hyvä, Eija. Kiitos. Mitä on siis digitaalinen transformaatio, joka on tämän päivän aihe, ja miten se mahdollistaa, niitä pohditaan tässä tänään. Yritysten toimintaympäristö muuttuu ennennäkemätöntä vauhtia, ja se me ollaan nähty tässä nyt tämän koronan aikana, eikä se muutos varmaan ikinä tule näin hidasta kuin se tällä hetkellä on. Tämähän on se sanonta, jota tänä päivänä käytetään. Innovatiiviset teknologiat luovat uusia markkinoita, ja uudet haastajat ja uudet toimijat haastaa perinteisiä liiketoimintamalleja ja bisneksiä. Digitalisaatio muuttaa liiketoimintaa ja tarjoaa myös yrityksille mahdollisuuksia ja keinoja kasvaa ja tehostaa prosesseja. Ja yrityksessä mietitään, että miten se digitalisaatio on mahdollista ja miten mahdollisuuksiin voisi tarttua. Tämä korona on vauhdittanut digitaalista kehitystä, joka oli siis käytännössä kyllä jo aika pitkälle ja käynnissä jo ennen tätä pandemian puhkeamista. Ja Gartner on todennut, että 70 hallituksen puheenjohtajasta kiihdyttää digitaalista transformaatiota tämän COVID-19 seurauksena. Samaa viestiä kertoo esimerkiksi Forrester, joka eilen julkaisi tämmöisen tutkimuksen, jossa tämä viesti on aivan sama, mikä toi Carterin aikaisemmin julkaisema. Mitä on sitten tämä digitaalinen transformaatio ja missä siinä on kyse? Niin kysehän on teknologian avulla saavutettavasta hyödystä ja liiketoimintamuutosten toteuttamiseksi. Ja minkä takia tämä nyt jokaisen yrityksen pitäisi olla niin kuin agendalla, on tietysti se, että asiakaskäyttäytyminen on muuttunut, ja tämä pandemia siis vaan kiihdytti tätä, mutta myöskin, että teknologian avulla voi sitä tuottavuutta lisätä ja tehostaa. Myöskin työntekemisen tavat on muuttunut aika lailla, ja ollaan menossa kohti tämmöistä niin kuin verkostomaista toimintaa ja ekosysteemejä, ja ekosysteemeistä meillä muutamia malleja maailmassa onkin jo, mutta ei tällä hetkellä perehdytä niihin, vaan mennään pikkasen lähemmäksi meitä. Eli siis puhutaan teknologian hyödyntämisestä liiketoimintojen saavuttamiseksi. Me pystytään tuottamaan parempaa palvelua tehokkaammin asiakkaalle, ja se pitäisi olla meidän ytimessä, kun me mietitään tätä digitaalista transformaatiota tai digitalisointia tai digitaalisuutta yleisesti ottaen. Ja kun tätä mietitään teknologian käyttöönottoa, niin samalla tietysti me mietitään liiketoimintaprosessien muuttamista ja kehittämistä, ja samalla sitten sen koko yrityksen toiminnan muokkaamista siihen jatkuvaan kehittämiseen, ja mikä taas sitten edellyttää jatkuvaa oppimista ja semmoista niin kuin jatkuvan kehittämisen kulttuuria. Ennen kuin tämmöistä digitalisointia nyt sitten lähtee tekemään, niin kannattaa miettiä näitä taustoja. Et mikä se yrityksen tavoite on? Mikä on se liiketoiminnallinen tavoite? Ja miten se teknologia voi auttaa saavuttamaan ne tavoitteet? Haluatko tehostaa toimintaa vai haluatko kasvaa? Nämä on varmaan semmoisia ensimmäisiä kysymyksiä, mitä kannattaa miettiä. Ja tähän tämmöisen niin kuin kasvustrategian miettimiseen, jos niin kun alkaa sitä miettiä, niin nykyisiin asiakkaisiin keskittyminen ja heidän parempi hoitonsa on ehkä niin kun se yksi vaihtoehto, taikka sitten uusien asiakkaiden hakeminen, taikka sitten uusien palvelujen ja tuotteiden kehittäminen on se toinen vaihtoehto. Näitä todella hienosti pystyy mallintamaan tai hakemaan tämmöisen Ansoffin kasvumatriisin avulla, joka on tämmöinen perinteinen matriisi ja tätä tämmöistä matriisia ja
ajatusta kehikkoa käytetään myöskin noissa meidän kasvataan yhdessä hankkeen valmennuksissa. Mutta mitä sitten niin kuin konkreettisesti on tämmöinen niin kuin digitalisaatio ja miten sitä voisi pitata ja miten siinä edetä? On olemassa tämmöinen digitaalinen kypsyysajattelu ja sen, miten sitä niin kuin voidaan määritellä. Se ei ole pelkästään niin kuin yhden, digitaalinen kypsyys ei tarkoita pelkästään tämmöistä yhden toiminnon digitalisointia, vaan että siinä on niin kuin erilaisia tasoja ja sitä voidaan tarkastella eri tasojen avulla. Ja siellä on semmoisia asioita, mitä tarkastellaan, on asiakkaat ja se ylipäätään se strategia, teknologia, eri toiminnot ja organisaatio ja kulttuuri. Ja sitten kun näitä analysoidaan, niin päästään tämmöisiin niin kuin tasomäärittelyihin, joita esimerkiksi Sofocus konsulttiyritys on kuvannut näin. Eli tämä on heidän mallinnuksensa, joita nyt tässä niin kuin otin tähän. Tämän vastaavan tyyppisiä malleja ja raameja löytyy Gartnerilta, McKinseyltä, Accentureilta. Kaikki ovat tehneet vähän samantyyppisiä juttuja. Ja Sofocus on ajatellut näin, että siellä on aloittelija, hyödyntäjä, konkari, muuntautuja ja suunnannäyttäjätasot, joissa tämä aloittelijan rooli tai aloittelijan vaihe on siellä se digitaalisuus on sivuroolissa ja siellä tehdään investointeja digitaalisuuteen satunnaisesti ja siellä ei juurikaan mitata, eli mittarointi on tämmöistä niin kuin mutua. Ja siellä ehkä on verkkosivusto olemassa, joka on se digitaalinen vahvuus tällä hetkellä. Organisaatiokulttuuri hyvin perinteinen. Siitä kun vähän mennään seuraavalle tasolle, niin päästään tuohon hyödyntäjätasoon, jossa sitten ollaan enempi kokeilevia, tehdään jatkuvia ponnisteluita, kuitenkin aika pieniä, maltillisia, ja investoinnit ei ole kauhean suuria, ollaan kuitenkin oppimishalusia, organisaatiokulttuuri kuitenkin varsin perinteinen. Silloin on tietenkin verkkosivusto jo olemassa hyvässä kunnossa, ja dataa hyödynnetään jollakin tasolla, ja sitten siitä hyvin helposti mennään tuonne seuraavalle vaiheeseen, joka on tämmöinen konkarivaihe, ja jossa digitaalisuutta hyödynnetään jatkuvasti niiden ydintoimintojen kehittämiseksi. Siellä on jatkuva digitaalinen kehitys ja seuranta päällä. Investoinnitkin alkaa olla jo niin kuin jatkuvia ja tämmöisiä niin kuin jo merkittäviä panostuksia, ns. Keskisuuria tähän yrityksen liiketoimintaan. Kokoon liittyen siellä on tehty liiketoimintatavoitteita, niitä mitataan jatkuvasti. Siellä on taustajärjestelmiin integroidut sähköiset asioinnit ja siellä jatkuvasti mietitään, että mitenkä digitaalisuutta voidaan niin kuin hyödyntää paremmin. Eli tämmöinen hyödyntävä ajatus tästä digitaalisuudesta. Kun mennään tuonne seuraavalle tasolle, niin ollaan tuolla muuntautujatasolla, jossa asiakkaiden kokemus ja asiakkaista oppiminen on se ensisijalla oleva asia. Asiakaskeskeinen digitaalinen sydän on niin kuin se perusta, jonka päälle lasketaan. Ja siellä mietitään hyvin tarkasti ja mitataan asiakaspolkuja ja miten sitä voidaan edistää siinä yrityksessä. Digitaaliset investoinnit varsin suuria. Ja koko ajan se asiakasohjautuvuus ja sen avulla haettava kasvu on etusijalla. Kunnes sitten ollaan tuolla digitaalisessa suunnannäyttäjävaiheessa, jossa sitten ollaan ekosysteemiohjautuvia ja ollaan oikeastaan niin kuin maailmaa muuttavassa. Investoinnit on suuria, myöskin niin kuin riskinottohalu ja kyky ovat suuria, joilla on muokkaamassa ekosysteemejä. Nyt me päästään varmaan webinaarin mielenkiintoisimpaan aiheeseen, eli yritysvieraisiin. Ensin Jam Kids. Te olette siis musiikin opettaja sanan nykyaikaisessa merkityksessä, ja te olette sitä yhä laajemmalle joukolle asiakkaita.
Kertoko Kati ensimmäiseksi vähän tarkemmin sitä, että mitä tekemistä näiden teidän tuotemerkkienne taakse kätkeytyy? Eli että minkälaisia opetustuotteita? Kyllä. Kiinnostaa ikäryhmät ja muut. Tosiaan Jam Kidsin puolella muskareita eri ikäisille. Siellä on vauvaryhmiä. 1- ja 2-3-vuotiaat käy vielä vanhempien kanssa tunneilla. Ja sitten meillä on siellä 4-6-vuotiaille tarjotaan sellaista bändimuskaria, jossa tutustutaan vähän musiikin maailmaan ja päästään kokeilemaan erilaisia instrumentteja. On aika soittopainotteinen muskari. Vauhdikas, iloinen, värikäs. Meillä on paljon omia kappaleita, omia taustakuvia, tämä vaikka näkyy tässä, omia hahmoja. Eli tuotetaan aika paljon sellaista omanlaista sisältöä, ei ehkä ihan sellainen kaikista perinteisin muskari, vaan halutaan olla moderneita ja oman näköisiä. Ja kaikki opetus tapahtuu siis ryhmissä. Aivan. Ja nämä koronarajoitukset iski nyt meihin kaikkiin aika lujaa maaliskuussa 2020. Mitä teillä silloin mietittiin ja miten te toimitte? No joo, tämä oli hurjaa aikaa. Paljon tapahtui tosi nopeasti. Oikeastaan siinä oli semmoinen vähän reilu viikko, jonka aikana niin kuin kaikki myllerrettiin ihan perustuksia myöten uusiksi. Eli oikeastaan siitä hetkestä, kun todella alettiin huolestua, että nyt tämä korona tulee tarkoittaa meillekin jotain, niin meni sellainen, että toki semmoisia niin kuin oltiin seurattu hyvin intensiivisesti, mutta siitä hetkestä, kun niin kuin tosiaan rupesi tapahtumaan, niin reilu viikko ja kaikki meidän opetustoiminta oli verkossa. Et siinä oli semmoinen hyvin, hyvin intensiivinen vaihe siinä maaliskuun puolivälihujakoilla. Joo, se oli aikamoista myllerrystä kaikille meille. Mitä niin kuin konkreettisia haasteita osaatko kuvailla, että siihen aloitukseen liittyi? No joo, siis tietysti ihan ensimmäinen haaste oli se, että me ei oltu koskaan tehty etäopetusta oikeastaan niin kuin minkäänlaista. Oltiin kyllä pitkään siitä puhuttu, että etäopetus olisi sellainen juttu, mitä me haluttaisiin kokeilla, mikä varmasti olisi sellainen tulevaisuuden juttu, ja sillä saataisiin laajennettua toimintaa maantieteellisesti minne vaan. Se oli ollut meillä kyllä puheissa, ja meiltä löytyi jo monien vuosien takaa jo ensimmäiset hahmotelmat esimerkiksi tällaisesta kotimuskarista, että oltiin ajateltu, että olisi tosi kiva viedä se muskari kotiin. Silloin kylläkin puhuttiin DVD-formaatista, oli niin vanhat suunnitelmat, onneksi ei lähdetty siihen, koska sehän nyt olisi aivan vanhentunut formaatti, mutta sellaisia suunnitelmia oli. Ja tietysti sitten nyt kun tämä tuli niin nopeasti eteen, niin nyt ei enää pystynyt hirveästi suunnittelemaan eikä miettimään, nyt piti vaan toimia. Ja jo tosiaan hyvin nopealla aikataululla sitten lähdettiin niin kuin kartoittamaan, että kaikilla on joku laite, millä pääsee nettiin ja nettiyhteydet ja mikä voisi olla semmoinen sopiva alusta tälle etäopetukselle. Hyvin, hyvin nopeassa tahdissa sitten toteutettiin. Tämä muskaripuolen toteutus meillä meni sillä tavalla, että me päätettiin lähteä tekemään videoina näitä muskarituokioita, että siellä demon puolella, kun puhuttiin kouluikäisistä ja aikuisista, niin heille opetettiin pääsääntöisesti just Zoomin kautta ihan tällä tavalla niin kuin videopuheluiden avulla, mutta sitten muskareille kuvattiin videoita. Eli aikamoinen muutos. Mitä asioita silloin teidän piti muuttaa konkreettisesti siinä teidän etätapaamisiin perustuvissa jutuissa tai näihin, kun te teitte näitä videoita verrattuna siihen, kun te olitte aikaisemmin toimineet ihan livenä lähinnä? No joo, se tietysti muutti ihan konkreettisesti tätä opetuksen sisältöäkin. Opettajien piti tosi paljon niin kuin miettiä, että miten nämä asiat kerrotaan nyt, kun en voikaan mennä fyysisesti siihen opettajan lähelle ja asetella niitä sormia oikeaan asentoon ja kuinka kerron. Piti niin kuin paljon miettiä ihan sitä sisältöä, miten opetetaan. Sitten tietysti piti ratkoa esimerkiksi vaikka yhteissoittoon liittyviä haasteita. Se ei yhtäkkiä onnistunutkaan. Ei voinut kaikki soittaa yhtä aikaa, kun äänessä on viivettä ja niin kuin aivan tällaisia konkreettisia asioita, mitä piti
mitä piti pohtia, että miten tämä sitten toteutetaan. Ja esimerkiksi muskari-ikäisten kohdalla piti aika tarkkaan miettiä, että minkäs mittaisia videoita me tehdään, että kuinka pitkään lapset jaksaa keskittyä ja katsoa. Ja hyvin tällaisia konkreettisia asioita oli nämä ratkottavat jutut. Miten sä voisit summeerata, Kati, sen, että mitä te olette oppineet tästä siirtymistä tänne verkko-virtuaalimaailmaan? Mitä te olette tässä saaneet? No siis ihan ensiksikin täytyy todeta, että meillä on onneksi ollut semmoinen aika kehittämismyönteinen yrityskulttuuri aina. Että se on ollut yksi meidän semmoinen keskeinen toimintatapa, että me niin kuin jatkuvasti mietitään, mitä me meidän toimintaa voitaisiin kehittää. Että se on ollut sellainen hyvä alusta sille, että kaikki tapahtuu niin nopeasti. Ja kyllähän tämä vaati niin kuin työyhteisöltä ihan sellaista valtavaa siis ponnistusta, sellaista yhteen hiileen puhaltamista ja pitkiä päiviä siinä vaiheessa, kun opeteltiin etäalustojen käyttöä ja laitteiden käyttämistä ja ohjeistuksia oppilaille ja asiakkaille kaikissa mahdollisissa jutuissa, että sellainen niin kuin joukkovoima paljastui tässä kyllä, ja se on tietysti ollut niin kuin työyhteisölle iso voimavara, kun sitten tämä tilanne on jatkunut näin pitkään, kun sitten tämä ei jäänytkään siihen viime kevääseen, vaan jatkuu tälle vuodelle, eli se on ollut sellainen hyvä voimavara meille. Sanoisin, että yksi semmoinen hyvä oppi on ollut myös se, että jossain kohti pitää myös tarttua ja tehdä, ettei aina jää vaan sinne suunnitteluasteelle ja yritä jotenkin tehdä mahdollisimman täydellistä valmiiksi omassa päässä, vaan sitten vaan lähtee tekemään ja kokeilemaan ja sitäkin kautta sitten oppii niitä asioita, että kun viime keväänä se muutos oli niin totaalinen, niin sehän ei tosiaan ihan jäänyt sinne viime kevääseen, vaan tämä etäopetus on meillä jatkunut nyt oikeastaan läpi tämän koko lukuvuoden ja se on myös kyllä kehittynyt tässä vuoden aikana, että esimerkiksi tänä keväänä sitten, kun noi perhemuskarit eivät päässeet lähiopetukseen koko kevätlukukaudella, niin nyt sitten muskareitakin meillä on videoiden sijaan tehty sitten Zoomissa videopuheluiden avulla, että on yritetty sitten kehittää sitä toimintaa siihen suuntaan, että se vastaisi asiakkaiden toiveita mahdollisimman hyvin. Eli sitten kun on lähdetty tekemään, niin sitten myöskin niin kuin jotenkin jatkuvasti yritetään vähän reflektoida sitä tekemistä, että missä mennään, mikä toimii, mitä voisi tehdä vielä paremmin. Just näin, eli te olette lähteneet niin kuin tavallaan, onko siinä ajateltavissa niin, että te olette oikeastaan tehneet uuden jakelukanavan ja tuleeko tämä pysymään teillä yhtenä tapaamispaikkana myös niin kuin jatkossa? Varmasti tulee pysymään. Me ollaan esimerkiksi nyt tänä talvena ihan satsattu aivan siis kalustoonkin laitteisiin, että meillä on monipuolista kalustoa sitä varten, että etäopetusta voidaan toteuttaa. Eli näkisin kyllä, että tulee varmasti olemaan osana meidän toimintaa. Se, että millä laajuudella, niin sen sitten aika näyttää, mutta että varmasti tullaan etäopetusta tarjoamaan tässä rinnalla lähiopetuksen lisäksi, että on sellaisia asiakasryhmiä, joille erityisen hyvin tämä etäopetus toimii. Kiitos. Mitkä olisi sun vinkit niille yrityksille, jotka on nyt niin kuin viemässä toimintaansa verkkoon, niin mitä sä sanoisit? No mä ehkä sanoisin, että sitä kannattaa kuitenkin ehkä suunnitella pikkasen pidempään kuin viikko. Että se oli ehkä vähän turhan niin kuin tiukka rypistys, että toki niin kuin kannattaa suunnitella mahdollisimman hyvin, mutta myös se, että lähtee niin kuin rohkeasti kokeilemaan ja sillä tavalla avoimin mielin, että se voi kyllä niin kuin tuoda jotain ihan uutta. Meilläkin, kun etäopetus jää, niin se on ihan yksi tämmöinen pieni konkreettinen asia. Yksi opettajamme on esimerkiksi muuttamassa Irlantiin, mutta jatkaa meillä töissä, koska voi tehdä sitä opetusta etänä sieltä Irlannista käsin. Et voi niin kuin todella avata uusia mahdollisuuksia ja meillekin tämä on tuonut sen, että tehdään jo monen näköistä projektia tämän tiimoilta sitten ja kehitetään nyt uutta toimintaa. Että se on ehkä se semmoinen paras vinkki, että rohkeasti vaan kokeilemaan. Joo, kiitos Kati. Se on just näin, että pitää lähteä eteenpäin ja toivottavasti ei sitten niin kuin tule tuommoisia tulipalotilanteita niin kuin viime maaliskuussa oli, että silloin oli pakko toimia niin kuin kriisitilanteessa toimintaa, mutta ehkä tämä pohjustaa myös pitkäjänteisempää suunnittelua. No nyt sitten, niin tästä varmaan lisää pystyy kertomaan meille toinen vieraamme tänään, eli Woolmanin Mikko Ruokola.
Rekola. Mikko, sä oot monipuolinen verkkokaupan asiantuntija ja sä tuossa kerroit jokin aika paljon siitä, että mitä kokemusta sinulla on ja minkälaisia juttuja, voitko kertoa projekteja sinulla on tällä hetkellä käynnissä? Joo, meillä on aika laaja-alaisesti erilaisia juttuja käynnissä, eli huomattiin tuossa korona-aikaan, että tapahtui ihan valtava hyppäys niin kuin verkkokauppapuolella. Käytännössä tarkoitti sitä, että brändit rupesivat myymään suoraan omissa verkkokaupoissaan tuotteita, mutta sitten meille tuli myös palveluverkkokauppoja, eli halutaan erilaisia palveluita verkkoon, joko sitä ajanvarausta tai osassa tapauksissa niin itse palvelu voidaan tuottaa siellä. Ja mikä niin kuin kaikista hauskinta on ollut se, että nyt ollaan löydetty ihan uusia liiketoimintamalleja, mitä sitten siellä verkossa myydään. Eli voidaan puhua tämmöisistä niin kuin subscription-malleista, eli myydään kestotilauksella jotain, joka ikinen kuukausi sulle tulee se sama tuote. Tämä on sellaista, mitä jatkuvasti tehdään. Ja sitten osa meidän asiakkaista kokeilee vieläkin niin kuin monimutkaisempia business-malleja ja yrittää saada toimintaa itselle tuottavaksi. Mutta tällä hetkellä niin kuin autetaan kymmeniä suomalaisia yhtiöitä myymään niin kuin paljon tässä kotimarkkinassa, joka on loistava markkina verkkokaupalla. Ollaan harvaan asuttu maa aika laajalla, niin verkkokauppa sopii siihen tosi hyvin. Ja sitten näistä useampi haluaa kansainvälistyä, koska sitten tasataan sitä markkinariskiä, ettei myydä vaan Suomeen. Eli tavallaan, jos myy vain yhteen markkinaan, niin se on aina paljon riskisempää kuin se, että myy vaikka 5 tai 6 maahan ja harjoittelee sitä kansainvälistymisestä sen kautta. Just näin. Eli helposti ajatellaan näin, että kun se kauppaa viedään sinne verkkoon, niin se on helposti, niin kuin, että se on se myynti, joka sinne niin kuin viedään. Mutta siis kaupankäynti verkossa on muutenkin kuin sitä myyntiä. Niin mitä sä sanoisit? Laaja kysymys, mutta mitä kaikkea pitää ottaa huomioon? Erittäin hyvä kysymys. No sanotaan silleen, että lähdetään yleensä liikkeelle siitä, että mitä tämä verkkokauppius on ja jos lähdetään sinne menemään, niin mitä se multa vaatii, niin se vaatii niin kuin aktiivista myynnin edistämistä, kampanjointia perinteisesti. Se vaatii jonkunlaisen verkkokauppajärjestelmän, esimerkiksi meillä se on Shopify, se voi olla joku muukin. Ja mun ehkä vahva suositus mukana oleville yhtiöille on se, että palkatkaa joku, joka osaa ja auttaa teitä sen kanssa. Eli se, että ei tarvitse itse lähteä opiskelemaan. Mä moni niin kuin varsinkin pienempi yrittäjä nähnyt ja ne on lähtenyt tekemään kaikkea ihan itse. Mutta mä vertaan sitä vähän niin kuin aitajuoksua ja sä juokset hirveätä vauhtia 100 metrin aitajuoksua ensimmäistä aitaa päin. Sitten se ei ikinä valmistu. Eli se, että jos se kauppa saadaan pystyyn, saadaan harjoiteltua, asioita. Sitä kautta muodostuu sitä oppia ja sitten toivottavasti sieltä tulee myös niitä onnistumisia. Vaatii logistiikkaa ja maksamista. Nykyään tosi helppoa verkossa miettiä se, että miten ne tavarat liikkuu. Digitaalisilla palveluilla puoli on helpompaa, mutta monesti sitäkin pitää vähän niin kuin harjoitella, että mitkä on ne yhteistyökumppanit, mitä mä nyt haluan logistiikkaa toimittaa. Ja sitten on löytynyt ihan uusia logistiikkapartnereita viimeistään niin kuin koronan myötä, jotka toimittaa nopeammin vaikka ovelle tai erilaisia lisäpalveluita niihin liittyen, joka sitten taas parantaa sitä asiakaskokemusta. Ja muita juttuja, mitä pitää ottaa huomioon, niin totta kai niin kun se asiakaspalvelu on tärkeää, varsinkin jos siellä rupeaa vaikka kasvua, niin siihen pitää jollain tapaa investoida. Ja sitten, että koko homma lähtee toimimaan, niin sulla pitää olla niin kun tietyllä tavalla joko hirveän hyvä tuote tai palvelu. Eli jos sulla on sellaisia tuotteita, joita kukaan muu ei muutenkaan ole ostanut, niin ei se verkkokauppa siihen ole vastaus. Mutta jos sulla on hyvä tuote, jonka jakelu on onnistunut tai tuot uutta tuotetta markkinoille, jolle selvästi on kysyntää ja se resonoi, niin sitten se verkkokauppa voi olla tosi hyvä kanava. Mutta mitä mä aina haluan itse niin kuin entisenä verkkokauppiana korostaa, niin kaikista tärkeintä on se kauppijuus ja kyky myydä ja osallistaa asiakkaita ja ymmärtää sitä, niin kuin, mitä siellä kaupassa tapahtuu, puhun tämmöistä niin kuin datasta ja voidaan aina verrata sitä sille, että mä oon supermarket-kauppias, niin mä näen mun silmin, mitä siellä kaupassa tapahtuu. Mulla on niitä henkilökohtaisia interaktioita tässä fyysisessä maailmassa. Verkossa kaikesta jää jälki, mutta mut puuttuu se interaktio, niin sitten se tarkoittaa sitä, että mun täytyy olla vähän parempi numeroiden lukuja ja ymmärtää, että mitäköhän tuo asiakas tuolla nyt on puuhannut ja miksiköhän se ei nyt löytänyt sitä, tai miksi se ostit on kalliimman tai halvemman tuotteen. Eli vaaditaan jonkunlaista analyyttisyyttä siihen mukaan, niin silloin yleensä onnistutaan oikeasti parhaiten. Joo, eli siis monet asiat muuttuu, kun lähdetään viemään sitä kauppaa sinne, kun lähdetään tekemään kauppaa verkossa. Tuossa sä mainitsitkin jo pikkasen sitä, että niin kun ei pelkästään Suomeen, vaan myöskin niin kun muihin maihin. Voisit sä vähän avata, että mitä markkina-alueita kannattaa siinä vaikkapa ihan alkuvaiheessa tavoitella. Ja sitten toisaalta siihen liittyy myös se kysymys siitä, että millä kielellä. Koska varsinkin kun Euroopassa ollaan, niin täällä on 1 000 000 kieltä. No ei nyt ihan, mutta kuitenkin tosi paljon.
Niin mitä sä noihin sanoisit? Yes, oikein hyvä kysymys. Meidän yleisohje on se, että englanninkielisellä verkkokaupassa voit myydä suurimpaan osaan Euroopan maista. Ja silloin, kun ollaan EU-alueen sisällä, niin sisämarkkinakauppa on suhteellisen niin kuin suoraviivasta ja logistiikkapartnerit yleensä sitä tukee. Eli mitä me kannustetaan siihen, että lähdetään testaamaan rohkeasti markkinoita ja tämmöisellä koemarkkinoinnilla, mitä digitaalisissa kanavissa voi tehdä, ja se voi tehdä hyvinkin kohtuullisilla budjeteilla. Meillä on ollut ihan pienempiä asiakkaita, jotka on lähtenyt vaikka sillä, että on laittanut 1 000 euroa kuussa johonkin testaukseen, sitten vaikka 2 000 euroa, niin puhutaan erittäin maltillisista budjeteista versus, että mä lähtisin nyt rakentamaan niin kuin varastoa vaikka Tukholmaan tai pääkonttoria Kööpenhaminaan tai Berliiniin, niin investoinnit on paljon maltillisempia. Voidaan kokeilla, että resonoiko se mun tuote siihen markkinaan. Puhutaan englanniksi tämmöistä aiheesta kuin product market fit. Miten se mun tuote sopii siihen markkinaan tai sen markkinan itse näyttää. Ja ehkä tämmöinen niin kuin nyrkkisääntö olisi, että siellä englanninkielisellä kaupalla voit testata useampia markkinoita ja sä voit testata niin kuin jo aika paljon juttuja. Ja sitten jos siellä rupeaa joku markkina toimimaan oikein hyvin, esimerkkinä, mulle tulee hirveästi tilauksia Etelä-Saksasta, niin sitten mä voin olla sillä, että mun kannattaa varmaan käännättää se kauppa sitten Saksaksi, jolloin yleensä puhutaan tämmöistä niin verkkokaupan konversiosta, eli siitä, että kuinka moni prosentti kävijöistä ostaa, niin se yleensä vähän nousee, kun sulla on sitten se kieli sille alueelle sopiva, mutta me ollaan nähty monissa keisseissä, että ei kannata lähteä johonkin markkinaan heti vaan käännättää kauppaa ja tekee hirveätä duunia, jos ei ole oikeasti näyttöä, että vetääkö toi markkina. Me ollaan monia tapauksia nähty, missä varsinkin Baltian maahan, niin minulla on vaikka nyt serkku asuu Tallinnassa, sen mielestä on hyvä juttu. No joo, mutta kun ei se serkku osta, eli tavallaan sitten se oikea myynti osoittaa sen, että miten se lähtee vetämään. Ja itse tavallaan tässä vuosien saatossa aika skeptiseksi tullut, että enää en mutuile yhtään, mä vaan lähden heti kokeilemaan asiakkaiden kanssa. Ja silloin päästään yleensä parempaan lopputulokseen. Ja voi sanoa, että ihan joka viikosta on se yllätyksellisyys. Eli meillä on esimerkiksi yksi asiakas, joka menee hirveän hyvin Hollannissa. Tai meillä on toinen asiakas, joka hirveästi yritti pitkään niin kuin brittien markkinoille Lontoossa ja laittoi paljon rahaa sinne ja avasi niin kuin pop-upia ja toimipistettä. Ja sitten kun lähdettiin tekemään koemarkkinaa Irlantiin, niin Irlanti lähti vetämään. Euromaa, englanninkielinen kauppa, paljon vähemmän kilpailua. Eli tavallaan sitten löytyy niitä muitakin paikkoja, mihin voi iskeä. Ja ehkä viimeisempänä haluan kannustaa myös siihen, että ajattelee vähän isommin. Eli se, että perisynti on se, että mennään Ruotsiin tai Viroon, vaan enemmänkin, että tuossa on aika paljon isompiakin maita, mistä voi löytyä teille ja teidän tuotteille ja palveluille kysyntää, niin silloin kannustetaan siihen, että lähtisi kokeilemaan jotain isompaakin markkinaa ainakin siinä rinnalla. Hyvä, tuo kuulostaa hyvältä ja erityisesti just tämä, kun rupeaa olemaan rakenteita, kuten mainitsit tuon logistiikan ympärillä, joissa pystytään sitten kohtuukustannuksen lähtemään liikkeelle, niin se kuulosti hyvältä. Kuitenkin tiedetään, että on olemassa myös yrityksillä, yrittäjillä niin kuin esteitä, että jotka sitten hidastaa tai ehkäisee tätä verkkokauppaan siirtymistä, niin minkälaisia pelkoja sun kokemuksen mukaan yritysmaailmassa on niin kuin tämän osan digitalisaatiota toteuttamisessa? Yes. Oikein hyvä kysymys. Siis mä vähän kevennän tässä alkuun. Perisuomalainen pelko on, että menee liian hyvin. Kun on jutellut paljon kauppereiden kanssa, niin ensimmäiseksi se, että mitä jos menee oikein hyvin ja lähden menestymään ihan hullun lailla. Niin sitä se kovasti pelottaa. Ja sitten toinen juttu, mikä selvästi pelottaa, liittyy siihen, että jos ei ole aikaisempaa kokemusta. Että mitä jos sieltä tulee vaikka saksankielinen tai ruotsinkielinen tai tanskankielinen kysymys. Osaanko mä vastata? Onko tässä jotain juttuja? Mitkä niin kuin pitäisi ottaa vielä huomioon, eli pitkälti siihen kielisyyteen ja siihen kansainvälistymiseen liittyviä pelkoja. Ja mä oon ihan superrehellinen, no ihan ok, on ok, että sulla on pelkoja, mutta me varsinkin, jos sulla on tosi hyvä tuote, niin silloin me suositellaan sitä, että lähde kokeilemaan. Eli on erilaisia tasoja, vaikka Business Finland, joka pystyy sitten sua tukemaan näissä jutuissa. Tukea ja apua löytyy niin kuin hengenheimolaisia, löytyy keissejä, missä sitä ollaan tehty. Ja sitä on niin kuin suhteellisen helppo nykyään jopa saada. Eli silleen sitä ei tarvitse niinkään pelätä. Suurin pelko ehkä se on se, että uskallaanko mä, voinko mä lähteä tähän. Ja toki toinen juttu, mikä on ihan niin kuin olemassa oleva ja järkevä pelko, on se, että miten tämä, niin kuin tämä investoitu raha tuleeko tämä takaisin. Ja tavallaan se on tosi hienosti toisaalta muuttunut tässä korona-aikana. Et kun katsottiin esimerkiksi, miten sijoittajat ennen koronaa suhtautui verkkokauppaan, niin sinne on laittu täppä, korkea riski.
ja nyt se täppä on kadonnut, koska se on nyt niin kuin jopa ainoa vaihdannan kanava ollut pitkään, niin se tilanne muuttuu ihan täysin. Eli niin kuin rahoitusta on saatu ja pankit on lähtenyt huomattavasti suopeammin suhtautumaan siihen, että mä voin myydä ja jaella tuotetta siellä verkossa. Niin se puoli monella tapaa lähtenyt niin kuin huomattavasti parempaan suuntaan. Et siitä täytyy kiittää kyllä ihan kaikkia tahoja ymmärrettyä, että kuinka suuri mahdollisuus se myös on. Ja tästähän meillä on esimerkkejä. Kati tässä äsken just esitteli, että kuinka toiminta verkossa oli käytännössä ainoa tapa jatkaa musiikkileikkikoulun toimintaa ja myöskin tehdä sitä myyntiä siellä. Mutta tähän liittyen, niin mitä siellä verkkokaupassa nyt voi myydä? Kati tuossa kertoi esimerkin, että kyllä palvelua voi myydä verkossa ja sitä voi myöskin tuottaa siellä verkossa. Miten tähän asiaan liittyen pitäisi ottaa huomioon? Palveluita vai tuotteita ja mitä ajatuksia? Toi on hyvä kysymys, ja tuohon ei ehkä ole niin kuin yhtä oikeaa vastausta. Ehkä ensimmäinen juttu on se, että yhtiöt, jotka myy kylmiä tuotteita, voi olla vähän erilaisia kuin palveluyritykset. Eli se, että jos sulla on niitä tuotteita, niin se on aika selkeä puoli. Sä lähdet niitä yleensä liikuttamaan, yrität ennakoida kysyntää, mikä verkkokaupan etu on se, että kaikessa kerääntyy dataa, niin nähdään esimerkiksi, että mitä tuotteita ollaan oltu katsomassa, mitä lisätään eniten ostoskoriin, ketkä ostaa minkälaisia tuotteita yleensä yhdessä, minkälainen on asiakkaan elinkaariarvo, eli se, että kuinka paljon hän käyttää sen elinikänsä aikana, niin tällaisia lukuja on aika helppo saada verkkokaupasta, joka lisää sitä ennakoitavuutta. Mutta mä haluan toisaalta myös kannustaa näitä tuotepohjaisia yrityksiä toimimaan, että hei, teillä on mahdollisuus myös erilaisiin palveluelementteihin. Mä voin kertoa esimerkkiä, vaikka meidän asiakas Joutsen, niin heillä on sellainen palveluelementti, että he tekevät niin maailman puhtaimmasta untuvasta untuvatakkeja. Ja heillä on sellainen palveluelementti, että sä voit lähettää sun vaikka sun untuvatakin pesetettäväksi Riihimäelle. Heillä on erikseen siellä niin tämmöiset fasiliteetit, niin sä voit tilata tämmöisen lisäpalvelun. Ja tässä on ihan loistava esimerkki siitä, että sen ei ole pakko aina olla se fyysinen tuote, vaan siihen voidaan yhdistää jonkunlainen palveluelementti, joka lisää sitä asiakastyytyväisyyttä, parantaa todennäköisesti sitä asiakassuhdetta, ja sitten toisaalta niin liikevaihdon kannalta niin on mahtavaa, jos sulla on semmoiset fasiliteetit olemassa. Eli yhdistetään, mennään vähän tämmöiseen hybridimalliin. Mä myyn sekä tuotteita että niihin liittyviä palveluita. Muita vastaavia esimerkkejä, mitä meillä on ollut, esimerkiksi se, että tietetään jonkunlaisia pohjallisia vaikka kenkiin, tai sitten esimerkiksi erilaiset nouto- ja myyntipalvelut, jotka yhdistetään sitten siihen verkkokauppakokemukseen. Käyn hakemassa vanhan pois, että saat uuden tilalle, tai tämän tyyppisiä juttuja. Tai auto toimitetaan kotiovelle, niin tähän ollaan paljon menossa, ja ihmiset on valmiita maksaa niistä palveluista, niin se on ehkä se hienous siinä. Ja tavallaan ehkä mitä vähän itse kaipaisin, niin tänne niin kuin enemmän niitä palveluinnovaatioita vielä. Nyt olisi hyvä aika iskeä. Et valitettavasti niin kuin meidän naapurimaissa niitä on tullut ehkä vähän entistä enemmän, niin nyt olisi niin kuin suomalaisten aika iskeä. Et hyviä ideoita on ollut, mutta aika nihkeästi niitä olisi lähdetty oikein niin kuin rohkeammin toteuttamaan. Se, mitä me nähdään itse taas palvelupuolella, on se, että ymmärretään se, että hahmotetaan, että mistä tässä puhutaan. Eli puhutaanko siitä, että se koko palvelu tuotetaan täysin siellä verkossa vai osa siitä palvelusta tuotetaan verkossa? Mitä me ollaan paljon nähty, esimerkiksi erilaisten varausten tekeminen on siirtynyt verkkoon, se maksaminen on voinut siirtyä verkkoon. Eli ollaan nyt haluttu välttää sitä, että vaikka käteinen raha siellä kivialassa enää liikkuu tai palvelupisteessä liikkuu, niin palvelut ostetaan jo etukäteen verkossa. Niin tämä on ollut sellainen juttu, että tämä on itse asiassa verkkokauppaa, vaikka se palvelu sitten tuotetaan edelleen fyysisessä maailmassa. Ja tämä on iso muutos. Monille se on sille, että ei edes huomannut sitä suurta eroa, mutta tämä on sellainen, että tämä tulee varmaan paljon yleistymään. Ja meillä on osa asiakkaista jopa sellaisia, että ne on lopettanut niin kuin maksujen hyväksymiseen, eli sä joudut maksamaan sen etukäteen ennen kuin saavut paikalle. Ja sitten voidaan keskittyä esimerkiksi se aika, kun tätä palvelua tuotetaan ihan muuhun kuin rahastamiseen, jolloin ehkä saadaan tuotettua taas sitä lisäarvoa. Aivan. Eli tuotemyyjästä palvelupartneriksi. Otetaan nopea heitto Katille takaisin tässä vaikka, että miten voiko tämän kääntää niin päin, että palvelun tarjoaja rupeisi myymään tuotteita? No siis periaatteessa, mikäpä jottei. Kyllähän pystyisi myymään vaikka kylkeen soittimia ja kaiken näköistä muuta sitten tavallaan, millä sitä palvelua voi siellä kotona toteuttaa, jos esimerkiksi palvelu tapahtuukin niin, että se on verkon yli. Juuri näin. Miten sitten, jos ajatellaan
jakelukanavaa niin kuin sillä lailla, että on business to business tai sitten kuluttajaverkkokauppaa, niin miten niissä nyt sitten, niin Mikko, näet sen eron? Voitko siitä kertoa kuulijoille? No, joo, tosi hyvä kysymys. Ehkä niin kuin mitä huomataan, että puhutaan tämmöisestä kuin direct to consumerista, ja se on suurimmalle osalle vielä, että mitä ihmettä. Eli puhutaan siitä, että brändi myy suoraan asiakkaille ilman välikäsiä. Nykyisillä järjestelmillä tämä on mahdollista. Me puhuttiin näistä brändeistä, vaikka nyt Joutsenesta, Kaikosta, Gunggusta, Ville Peinosta, Nansosta. Nämä on suurelle yleisölle aika tuttuja, ja he kaikki tekee sitä. Eli toki heillä on myös joissain keisseissä jälleenmyyjiä, mutta he myy merkittävän osan siitä varastostaan itseä suoraan. Jos halutaan ihan maailmalta joku esimerkki, niin esimerkiksi Nike. Eli Nike myy 2025 mennessä suurimman osan kengistään suoraan oma verkkokaupan kautta. Eli tämä on se iso trendi, mihin ollaan menossa kuluttajapuolella. B2B-puolella niin verkkokauppa on ollut selvästi niin kuin lastenkengissä, varsinkin Suomessa. Itse entinen B2B-verkkokauppia pörssiyhtiöstä, niin siellä oli tietynlaisia haasteita ja ongelmia. Muun muassa sen kanssa, että ei haluttu näyttää hintoja, tai sitten siellä oli erilaisia tosi monimutkaisia hintamatriiseja, jotka oli asiakaskohtaisia. Ja ylipäätänsä se digitalisaatio ei ollut siellä kovinkaan niin kuin pitkällä vielä. Mutta mikä se on ollut positiivista, niin jo siinä aikana, kun itse siellä oli silloin, taisi olla 2018, niin se oli vahvasti muuttumassa, oli vahva murros. Eli asiakkaat oli valmiimpia katsomaan tuotteita verkossa, asiakkaat osteli tuotteita verkossa, ja se, että kun siellä tapahtui nyt yksittäisiä ostoja, kun joku nyt osti vaikka 43 000 euron tuotteen verkossa, niin se luo sitä uskoa, että hitsit, että oikeasti niin kuin B2B-puolellakin voidaan myydä näitä virtuaalisesti ja suoraan, ja sitten sinne voidaan yhdistää erilaisia chat-palveluita ja muita. Ja itse asiassa paras juttu, mikä meitä siinä vaiheessa triggeröi taustalla, oli se, että meidän päämiehet alkoi myymään suoraan. Meidän päämiehet, vaikka Kanadassa ja Yhdysvalloissa kielsi meiltä verkkomyynnin, ne alkoi myymään suoraan suomalaisille asiakkaille, ja hinnasta oli kadonnut 15-20%. Eli tavallaan se, että se muuttaa, jos sulla on jonkinlainen maahantuonti, business tai vastaava, niin silloin olisin tosi niin kuin hereillä siinä, että nyt on ihan viimeinen hetki lähteä verkkoon, koska se voi olla, että jos sä edustat jotain brändejä, kansainvälisiä brändejä tai muita, niin silloin ne rupeaa jo myymään verkossa. Eli vahvasti nähdään, että sekä kuluttaja että B2B-puolella siirrytään verkkoon. Ja sitten siellä B2B-puolella niin ehkä se, että millä mä voin taas tuottaa lisäarvoa. Onko se esimerkiksi se, että mulla on ne kaikki tuotteet vaikka kotimaassa varastossa, nopeampi toimitus, parempi palvelu tai kyky yhdistää jonkunlaisia räätälöitäviä palveluja sinne, niin se tuo tulle vahvan kilpailuedun. Mitä sitten, Mikko, jos yritys on jo päättänyt, että verkkokauppaan nyt lähdetään ja siihen ollaan valmiita satsaamaan jonkun verran tai ainakin kokeilun verran, niin mistä saa apua? No okei, sulta tietysti, mutta mitä sanoit? Joo, siis käytännössä mitä mä suosittelen, niin Business Finland on ollut huikea tukija, eli heiltä niin kuin he on ollut suomalaisen verkkokaupan niin kuin tuki ja turva. Mä suosittelen myös perehtymään erilaisiin esimerkiksi Facebook-ryhmiin. Verkkokauppia on yksi Suomen suurimmista Facebook-ryhmistä. Siellä käydään hyvää keskustelua, voi ottaa niin kuin osaa niihin juttuihin. Ja sitten suosittelen niin kuin luotettaviin partnereihin, niin kuin ainakin tarjouspyyntöjä keskustelun käymistä. Et me esimerkiksi autetaan mielellään ja kommunikoidaan ja ohjataan mahdollisesti oikeisiin osoitteisiin, jos jossain syystä se emme ole me. Mutta meidän niin kuin se yleinen juttu on se, että me halutaan, että suomalaiset yritykset siirtyy verkkoon ja lähtee myös kansainvälistymään. Et meidän se varsinainen missio on poistaa ne tekniikan haasteet ja auttaa suomalaisia yhtiöjä kasvamaan ja kansainvälistymään, jota ollaan toteutettu jo aika hyvän matkaa. Mutta mä suosittelen, että jos varsinkin niin kuin se business-idea tai se konsepti on vähän sekava itselle, ei oikein tiedä, mitä tässä tekisi, ei tiedä paljon tähän laittaisi rahaa, mitä tässä lähtisi eteenpäin, niin se, että versus rupeaa itse tekemään, ottaa jonkun, joka ohjaa sut oikeaan suuntaan, niin mä suosittelen sitä. Ja yleensä käyttänyt vertauksena sitä, että jos mä menen hammaslääkäriin, niin vaikka mä itse jostain YouTubesta lukenut videoa, mitä hampaita paikataan, niin mä mielellä annan asiantuntija ensin katsoa. Ja tässä pitkälti se sama asia, niin sillä yleensä vältetään se ihan väärä suunta ja sitten myös ne suurimmat taloudelliset tappiot. Eli kannattaa pikkusen investoida ehkä etupeltoon siinä. Ja myöskin kasvataan yhdessä hankkeessa, voidaan tukea näitä yrityksiä, jotka tätä asiaa miettii. Ja alkuvaiheessa miettivät esimerkiksi, että lähteekö verkkokauppaa vai ei, ja että mitä se voisi tuoda, niin tämän tyyppistä tukea voidaan tuottaa myöskin tämän valmennuksen puitteissa. Mutta Kati vielä liittyen tähän teidän toimintaan siellä, että miten te lähdette tekemään tätä eteenpäin, niin
kaksi tämmöistä kysymys, että kun te lähdette siis sinne verkkoon, niin miten teidän asiakkaat suhtautuivat tähän muutokseen, ja että miten henkilökunta, tai siis koko henkilöstö, oli mukana tässä koko muutoksen niin kuin tekemisessä? Voisitko vielä tämän avata? Joo, no siis tietysti kun se kevään muutos oli niin semmoinen dramaattinen, niin toki niin kuin siinä oli samaan aikaan just vaikka asiakkaiden kanssa, niin kun se oli niin totaalinen, koko yhteiskunta meni kiinni, niin siinä oli myös sellaista niin kuin positiivista virettä siitä, että vaikka tavallaan tehtiinkin yhtäkkiä jotenkin eri tavalla ja oli ehkä aluksi vähän haasteita siinä teknisessä toteutuksessa ihan vaikka, että niillä asiakkailla siis itsellään, että verkkoyhteydet toimii ja on laitteet ja näin, niin kuitenkin tuntui, että asiakkaat oli sillä tavalla aika innoissaan mukana ja oli myös ihan iloisia siitä, että lapsilla edes joku harrastus jatkui, koska aika moni harrastus loppui kuin seinään, kun ei saanut mennä liikuntaharrastuksiin eikä oikein mihinkään, niin oli myös semmoista niin kuin jotenkin sellaista innostusta ja tyytyväisyyttä siitä, että toiminta jatkui. Toki niin kuin tässä on matkan varrella tänä talvena tullut paljon myös niin kuin tyytymättömiäkin asiakkaita. Se ei ehkä niinkään ole liittynyt juuri siihen, että mikä se tavallaan se palvelun sisältö on, vaan se, että ylipäätään on niitä rajoituksia ja ne ihmisiä vähän väsyttää, että se tyytymättömyys varmasti niin kuin kumpuaa siitä ja miksi ton ikäiset saa tulla ja miksi me ei saada tulla, että se on enemmänkin ehkä sit niinku sellaista. Mutta noin niinku isossa kuvassa, niin kyllä mä näkisin sen niin, että meidän asiakkaatkin on kuitenkin olleet aika tyytyväisiä myös tähän etäopetukseen. Ja kun se on tavallaan ollut tässä kohti se juttu, että osa varmasti odottaa lähiopetusta, mutta osa on myös todennut, että etäopetushan on niinku todella toimiva juttu ja haluaa sitä jatkossakin. Ja sitten henkilöstö, niin no oikeastaan sillä tavalla vähän sama juttu, että keväällä kun se tuli niin sillä tavalla totaalisena, niin se oli tavallaan se, mikä tehtiin, että siinä ei kauheasti jääty niin kuin kyselemään, että no pitäisikö vai eikö ja miten ja näin, vaan siinä niin kuin pistettiin niin sanotusti työhaalat päälle ja lähdettiin vaan toteuttamaan. Mutta toki ihmisillä on ollut hirveän erilaisia valmiuksia. Osa on napannut hommat niin kuin tosi nopeasti haltuun, toisilla se on ottanut vähän pidemmän aikaa ja tavallaan sitä kuormitusta on ollut toisilla enemmän kuin toisilla. Et sitten on yritetty tietysti niin kuin etsiä vertaistukea monesta suunnasta ja niin kuin Mikko viittasit vaikka noihin Facebook-ryhmiin, niin sellaisethan polkastiin pystyyn vaikkapa tuolla musiikin etäopetuspuolellakin, että kun se oli monella muullakin se sama tilanne, niin se on ollut tosi hyvä vertaistuki myöskin tässä käytännön toteutuksessa. Mutta noin niin kuin isossa kuvassa niin näkisin, että kyllä henkilöstökin on myös samaan aikaan ollut innoissaan siitä, että on vähän niin kuin on pakotettu myöskin sellaiselle epämukavuusalueelle ja sitten onkin huomannut, että me ollaan opittu ihan hirveästi uutta ja on tullut kokonaan semmoinen uudenlainen työkalu sinne omaan osaamiseen. Joo, hei kiitos. Tämä oli tosi kiva kuulla niin kuin et mitä on tapahtunut konkreettisesti, kun on lähdetty tekemään jotain ihan toisella tapaa, ja tästä tuli varmaan paljon vinkkejä myöskin jatkoa varten. Hei, kiitos Kati ja Mikko tosi paljon näistä. Meillä alkaa aika olla pikkuhiljaa lopussa, ja laitetaan tämä homma tästä pikkuhiljaa purkkiin. Mervi, ole hyvä. Joo. Kiitos Mikko ja Kati. Mulla jäi kyllä kutkuttaa se Mikko kertoi niistä lisäpalveluista, heti alkoi raksuttaa, että vitsi, olisi kiva päästä jonkun kanssa ideoimaan vähän, että mitä voisi niin kuin ikään kuin lisäpalveluja tuottaa siihen oman niin kuin normaalituotteen tai palvelun rinnalle. Ja kyllähän tuo Katin esimerkki teidän toiminnasta, että onhan se innostava, että noin äkkiä saitte sen toiminnan verkkoon ja nyt sitten vielä niin kuin suunnittelette, että sitä voisi niin kuin pitää niin kuin pysyvänä palveluna. Sehän mahdollistaa vaikka jonkun tosi harvinaisen soittimen opetuksen jonnekin Ivaloon tai liikuntaesteisille omia ryhmiä. Tässähän on niin kuin vaan taas Suomi auki teillä. Tosi, tosi kivoja esimerkkejä. Kiitos näistä.
Mut meillä kasvetaan yhdessä hankkeen webinaarisarja jatkuu. Elokuussa meillä on aiheena muutoksen johtaminen. Syyskuussa vähän jutellaan innovatiivisista ratkaisuista pandemia-aikana. Ja jos et ole vielä ilmoittautunut näihin webinaareihin ja aihe kiinnostaa, niin voit tehdä sen siellä meidän nettisivulla kasvetaanyhdessä.fi. Ja webinaarit on tietenkin maksuttomia ja tallenne löytyy sitten jonkin ajan kuluttua sieltä samalta nettisivulta. Ja tässä kun kerrottiin nyt webinaarin aikana meidän hankkeesta, niin jos vähän niin kuin alkoi kiinnostaa, että no voisiko meidän yritys osallistua, niin käy lukemassa lisää tuolta kasvetaanyhdessä.fi-sivustolta, että miten tämä meidän hanke etenee, niin me etsitään Uudeltamaalta PK-yrityksiä mukaan, ihan niin kuin Juha kertoi, 1-4 työpajaa valmennuspolussa. Aiheet määritellään vähän teidän tarpeiden mukaan. Että se voi olla tämä vaikka tämä digitaalisuus, se voi olla vaikka myynnin ja markkinoinnin kehittäminen, se voi olla vaikka se muutosjohtaminen tai se voi olla vaikka organisaatioresilienssin kehittäminen siellä teidän toiminnassa. Mutta lisää mahdollisista teemoista löydät tietoa sieltä kasvetaanyhdessä.fi-sivustolta. Kiitos vielä jokaiselle osallistumisesta ja oikein rentoa kesälomaa kaikille. Nähdäänpä elokuussa sitten.